Seuraamme taas te kiusaamassa ja tällä kertaa. Jatketaan taas Sebastian Loeb Rally Evo. Ja viimeksi jäätiin mihin? Peli, kerro meille mihinkä me jäätiin. Te varmaan tiedätte jo mihinkä me jäätiin, mutta... Mikäs tää oli? Aha, niin! Tää 8-pätkänen Italian homma. Ja nyt kysymys kuuluu, haluanko mä ajaa sen i20-senä? En. Mä haluan ajaa sen Subarulla. Mä haluan ajaa sen vanhalla Subarulla. Se on hyvä, kun tää on vielä, tää Subaru on vielä näitä 2-litrasia laitteita ja nää on sitten näitä 1.6. Joo, mä haluan ajaa tän Subarulla. Ihan sen takia, koska Subaru. Jotenkin nyt tuntuu, että nyt mä haluan ajaa Subarulla. Eka mutka ja sit mä oon siellä, mä haluan Hyundai takaisin. Car settings, transmission, open, eikö siis toi poweri, niin. Joo, vittu sieltä takaa, mitä oteta teho pois? Jarrut oli kerrankin oikein. Se voi olla kyllä, että se oli toi jääkaappi. Mulla on joku sähköongelma tässä kämpässä, niin toi jääkaappi ja mun tietokone, niin ne ei oikein tykkää toisista. Pitäis korjauttaa se ennen kuin se jääkaappi räjäyttää ton mun koneen täysin paskaksi, koska sit se on ihan saatanan kallista rupee. Tota, vaihtamaan tuota. Melkein 2000 euron raja me lähestytään ton koneen kohdalla. Se kyllä, vaikka toi onkin 2000 euroa melkein toi mun kone. Niin saman tehosen koneen pystyy rakentamaan. Ja jopa tehokkaammankin. Tai melkein, itse asiassa yhtä tehokkaan pystyy rakentamaan johonkin 1200. Se vaan, että mulla on niinku emolevy toi ihan, niinku emolevy on niin sanotusti vähän överi. Liian kallis ja näin silleen, että jos rakennat pelkästään, niinku periaatteessa rakennat konsoli tappajakonetta, niin silloin pääset 1200 samaan tehoon kuin mulla on. Melkeinpä. Ellei jopa pääsikin, jopa ohikin. Tähän hommaan mitä mä käytän ja sitten... Silloin kun mä rakensin tota, niin mä halusin just silleen... Mä halusin tietyn emolevy. Mä olin jo valinnut se emolevy aikaa ja sitten mä haluin tollasen. Mä aina haluan Sabertooth, Asuksen Sabertooth emolevyn. Joten mä ostin sellaisen. En mä tiedä mitä helvettiä mä tuun sillä tekee. Eikä se todellakaan ole varmaan paras vaihtoehto tuolle koneelle. Mutta tähän asti se on ainakin toiminut ja kaikki ne lisäjutut, mitkä siinä on verrattuna johonkin 150 emolevyyn, niin mä oon käyttänyt ne kaikki ekstra jutut just sen takia, koska mulla on kaikki kiintolevy-slotit täynnä. Ja itse asiassa mulla on... Taitaa olla yksi paikka vielä kiintolevyllä. Left 4 into right 6.
Yksi paikka kiintolevylle ja se on powerista kiinni. Et tota... Mä en saa sitä ekstra kiintolevyä sinne. Ai vittu, naamaa kutittaa, saatana! Mä kyllä haluaisin vaihtaa tosta tuon powerin ihan poiskin just sen takia, koska se ei ole modulaarinen. Niin silloin aikana en mä mitään vitun modulaarista tarvi. Sitten kun mä pääsin noit sähköjohtohelvettiä kasaamaan, niin sit mä olisin, voi vittu, olisi pitänyt hankkia modulaarin. Left 6 and left 3 50. Right 3 minus 60. Right 6 plus left 3 and left 60. Mä en ole ollenkaan tullut voittaa tätä rallia. Right 3 and left 6 plus and right 4 50. Kyllä mulla ei ole nyt sellaista niinku rakea keskittymis. Fiilistä ollenkaan. Nyt on niinku just silleen, että ajan maaliin ehjänä, please. No se on vähän epävarma olla. Se I20 kaa uskaa saa. Silloin, ei vittu. Just näin. Vittu, heti kun mä rupeen yrittää, niin sit se menee tuohon. Mä muutenkin näissä Italian pätkillä mä oon ihan vitun hidas. Noit botteja vastaan. Musta tuntuu vaan, että noi botit on vaan helvetin paljon liian nopeampi. Et ne on niinku... Ne on eka tehny nää asfalttijutut, sitten ne on silleen hiekalla ja lumella ja ajatellut, että... Hetkinen, hiekka ja lumi on liukkaampaa. Ehkä porukka pyörii enemmän niitä autojensa kanssa, niin ehkä tehdään niistä boteista helpompaa. Et jos joku pyörähtää, niin sille ei tuu paha mieli, jos se häviää. Joo, paitsi ainoa asia, että räyhä täällä pyörii vittu asfaltilla enemmän kuin hiekalla ja lumella. Nyt mä en keskittynyt. Tää on ihan paskana. Right 4 left 5, left 4 right 4 tightens into left 3. Mut joo, sillä hinnalla minkä mä laitoin tohon emolevyyn tosta mun koneesta. Mä oisin voinut ihan hyvin ostaa I7 ja... vaikka mitä muutakin tonne sisään, mut... Right 2 and left 4 long into right 3 70. Nyt toi kone on tollanen, mä oon ihan semityytyväinen, se tietenkin mä haluaisin sen I7 sinne ja näin, mutta... Musta tuntuu, että jos nyt lähtis päivittää, niin se olisi niitä extreme-tason I7 sitten, jos lähtis päivittäis. Voipi olla, etten päivitä vähän aikaa. Et näytöohjaaja on tällä hetkellä se, mitä mä oon niinku viime kerralla päivittänyt, mutta... Ja sitä varmaan tuleekin päivitettyä, mutta... Ite niinku... Sitä prosessoria näitä... Ne voi jäädä vähän vähemmäksi päivityksen osalta. 16 sekuntia jäljessä. Toivottavasti tää on 5 kilsan pätkä. Mä en yhtään muista kuinka paljon tässä pysty ajaa kiinni noit. Se oli niinku puhuttiin sekunneista vaan. Taas mun spoikka on kerätty sieltä ojasta. Mä näköjään tuossa pätkän välillä mun jousitukseen on tapahtunut jotain.
En koske tattia, kääntyy oikealle. Tää on ihan vitun paljon. Edellisellä pätkällä ei ollut mitään ongelmia tämän jousituksen kanssa. Tai sit siellä on joku vitun rengas vittu. Tai jarru pohjassa tai jotain. Edellisellä pätkällä ei mitään ongelmia. Nyt tälle pätkälle lähtee, niin vittu tää puoltaa kuin viimeis päivää tää auto. Jätkät hajottanut. Tossa siirtymällä tän auto ihan täys. Tai sit on toi spoikka, joka on vääntynyt. Aerodynamiikka on niin perseellä, että... Nein. Jos se pääsis kolmanneksi tässä kisassa. Tai edes vittu pisteelle. Tai niin sanotusti pisteelle. Eihän tää on kuin yksi ralli. Ei tää on edes championshipi, vaan tää on yksi vitun ralli. Täytyy vaan muistaa se yksi mutka, mikä täällä on, mikä aina tappaa mut. Mä pääsen täällä kovaa, kun tää puoltaa! Ja koska asfaltti on perseestä. Kyllä niinku Forzasta näen to onnistuu, mutta... Kaikki saatana rallipeli, missä on asfalttia, niin asfaltti saa mennä hevon vittu. Tää on se mutka. Vittu! Et kyllä Monte Carlo menee. Joo, se menee. Niin kauan kuin siinä on jäätä siinä asfaltilla. Täti kun tulee tästä pitävää paskaa, niin... Oi niin jumalauta. Mä niin vihaan vihaan tota ominaisuutta, mikä tässä pelittää, no ominaisuutta. Vika toi on saatana. Et auto sammuu. Silloin kun se jarruta. Se ei todellakaan automaattikytkimellä pitäisi tehdä sillä. Tai sit antakaa se vitun kytkin mulle, niin mä voin painaa sitä kytkintä aina kun mä jarrutan. Tai no, ei aina, mutta aina kun se on kuolemassa, se auto. Nyt sun on pakko painaa kaasua. Ja kaasun painaminen silloin kun sä oot jarruttamassa, ei todellakaan oo vittu hyvä asia. Nyt sitä kaasua! Mene! Mikä parasta tässä on, että mä en saa korjattua tätä autoa varmaan. Lähden lekkään noin kuntoon. Ja nyt se sitten ei vittu pysäin. Voi jumala. Kaasua! Mones mä oon? Please. Please, mä en halua olla siellä... Oi vittu. Nää vastustajat niin suorastaan raiskaa mut. Italian ralli, ei kiitos. Ei. Siinä on kyllä minkä takia mä edes välitän tästä rallista. No siellä on siellä on suspensionit ja jarrut ja steeringi. No bodyworki ei voi korjata. Mitä vittuu mä bodyworkiltä? Mä pääsen ikinä niin kovaa tällä autolla, että tosta aerodynamiikasta olisi mitään hyötyä. 3, 2, 1, go! Right 5 Titans, left 6 long, 60. Left 5 minus into right 4, left 4, 60. Eikö oo mä tän ajanut? Mä oon ajanut vaan sen yöllä, et mä en yhtään muista right tätä. Et miltä tää näyttää. Mis mä oon oikein? Right 4, 40. Saatan pois sielt. Right 3 opens 140. Left 6 plus 40.
Right 440, left 6 Titans 4. Right 6 Titans 4 into left 480. Right 6 into left 5, bump into right 5 plus 110. Joo, en mä oon vetänyt tätä pätkää ikinä. Vittu saa tulla kovaa. Right 3 long and left 6 plus and right 4 long. Hiekalle ja lumelle nää vittu hidastelee. Sit asfaltilla mennään. Right 4 long, crest into left 5, 40. Left 5 plus, 90. Right 6 plus, 60. Left 6, 30 and left 5 and right 5 plus. Left 6, 60. Right 6 into right 4, 60. Left 3 long and right 4, 50. Left 5, bump into right 4, into left 6, 110. Tuo on sellainen rakemoodi päällä. Right 5 into left 6, 70. Left 6 over crest. Se on epävarma rakemoodi. Left 6 long. En kyllä tiedä mitä helvettiä right se on, mutta... Right 4 into left 3, into right 4. Näköjään tollaista. Left 6 into right 6 and left 5. Nyt siellä on varmaan jo. Ihan varmasti meni jousitus taas. Right 6 plus and right 6 into left 6, 80. Right 3 into left 2 and right 3 over crest. Left 3, 40. Holy shit, mitä rest. Right 4 minus into left 6 long and left 6. Olisiko joku leikata nää puut pois täältä? Mä en näe mitä. Left 6 into right 4 minus. Left 3 long into right 3 and left 4. Niin vittu kun se on miinus. Aaaa! Vittu kun se on, oli miinus. Left 4 and right 4 plus 110. Left 6 into right 6 and left 5 into right 3 plus. Aaaa! Vittu! Aaaa! Left 3 into right 3 and left 4 bump. Left 4 long and right 3. Tiedänkö nyt mulla on nää DS3-set ja ne Polo VR-set ja kaikki vastassa ja mä ajan impreessä. Left 4 and right 3 over bump. And left 5 16, caution, left 2 long. Vittu se 3 sekunnin johto meni siinä. Tää ei ole, tää ei ikinä ollut hirveän hyvä auto. Niinku VRC. Niinku silleen, että ei ikinä voittanut mitään. Oikeastaan. Jos mä oikein muistan. Right 4 minus 50. Left 4 plus 40 jump into right 3 over jump 100. Sinänsä kyllä silleen mitään väliä, vaikka mulla olisi niinku silleen, että mä olisin lähellä silleen, että vaikka olisin puoli sekuntia jäljessä ykköstä. Koska nyt mä taistelen enää näistä pohjasakista. Tai niitä vastaan, ja ne jää aina. Et vaikka tää kärki vetää, niin ei mun tarvi kärjen vauhtia ihan yksi yhteen yrittää. Tai jos mä pystyn ihan kärjen vauhtiin, niin sitten mä tuun pikkuhiljaa ylöspäin. Vaikka mä en saakaan kärkeä kiinni mitenkään. Se vaan, että tää vittu jää jumiin joka saatanan kerta. Eikös niinku... Aaaa, kun oon mä ajanut tätä. Se oli siinä lööpöventeissä. Sillä on helvetin ja sukisukilu. Taas se sammu. Vittu, tää auto hajoo käsiin. Left 4 Titans 3 and right 3 into left 6. Ja toi puoli asfaltin puolella, leikatkaa se helvettiin. Left 4 into right 3 long.
Mitä vittus mä oon kymmenes? Ei jumalauta. 3 sekunnin johto muuttu 10. Ei nyt vittu. Syökää sitä saatana. Möks möks räyhä nyt. Left 3 and right 4 will crest and the right 4 tightens 60. Oi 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 oi. Tuo pakoputken ääni helpottaa. Mitä vittu siinä nyt tapahtuu? Vittu tää auto hajo, siis tää lahoo käsi. Japanilaista laatua in my ass. Näin. Se on varmaan tää ajamisen takia. Right 3 long and right 6. Joo, tää, siis tää vittun paska hajoo nyt. Tää on turpo paskana, siellä on... Se on varmaan moottori paskana, siellä on... No. Eiks mulla ollut melkein 1 200 000 siellä kuitenkin rahaa, niin... Se on aivan sama, mitä tästä tulee. Paitsi, että mä joudun myöhemmin tää ajaa läpi kuitenkin. Jos mä haluan 100% tän pelin, mutta... Se voi olla, että mä haluan. Jos mä oon nyt jotain 20 sekuntia jäljessä, niin sitten on... Sitten mä sanon bullshit. Bullshit. Miten vitussa se 3 sekunnin johto muuttuu noin... Ei perkele. Paljon mä... Vittu, että tuntuu hyvältä. Oi. Oi. Niinku... Oi. Vois ottaa ton toisen plekkarin nelosen ohjaimeen ja vääntää se paskaksi. Tai sit ottaa vaan Xboxin ohjaa ja vääntää se paskaksi. No halvempi ostaa uudestaan. No se on vajaa tehonen turpoja. Itse asiassa tässä on vaihdelaatikkoja ja joku muukin vittu rikki. Vaihdelaatikko on ainakin vähän rikki. Veikkaan myös turpo ja moottori. Eli meidän 300 heppanen Impreza on ne varmaan enää 200 heppanen Impreza. Yllättävän kovaa tai menee kuin 200 heppaseksi. Jos taas se olisi niin paljon. Ja sitten kun tässä on vähemmän vitun voimaa, niin sitten mä voitan näitä. Okei, okay, no... Okei. Okay. Saanko mä sen... tehorajoitin... Rajoittimen jostain. Väännetään sitä tehoa vähän alemmas. Ei päästä niin kovaa näihin mutkiin ja vedetä pitkin poikki seiniin. Joo, mitä bullshittia tää on? Jätkät, mihinkä teidän kaasupoliin jää? Tehdäänkö ne edelliselle pätkälle? Right 4 minus 60. Right 5 plus into left 3, 60. Right 5 plus 70. Right 3, 60. Left 4 minus long and right 6, 50. Left 5 long and right 4 opens 100. No mistä vitusta te nyt sen sekunnin revitte? Se on heti kun alkaa varmistella, se on niinku, joo. Se vaan pitäis vetää niin vitun riskiltä. Ja ehkä uudemman lauton. Ehdemmän lauton. Ois pitänyt ottaa Hyundai, paitsi et se kuulostaa pölynimurilta.
Otin tää oikeastaan vaan ääneen ja ulkona jotakin. Joo, vaihdelaatikko paskana. Niin pitkä toi vaihdevän. Tai siis toi kauan se on tuolla tehottomana. Right 6 tightens 3 and left 6 finish. Tää mikä... Ai niin left 6, niin. Miks sä edes vittu sanoit sitä left 6 siihen? Ei sitä tarvis sanoa enää tos vaiheessa. Kun maali näkyy jo, niin se näytin sen loppumatkan sit. Kuudenneks 2, voi jumalauta. Jos mä edes vittu Ferrari voittasin. Mauro Ferrari. Pääskö me nyt korjaa sen auton? Muuten just tälysin, että tää ei edes hyväksy tätä... Niinku... Tää peli ei hyväksy tätä... Oi jumalauta. Tää peli ei hyväksy tätä... rallia... läpipääsyksi. Koska mä en oo kolmen parhaan joukossa. Oh, tää on hauskaa vittu. Taas mitä tää tekee. Painilaatikko. No joo. Olisi vaan ettei vittu laittanut teippiä tähän autoon. Teipillä noin puskurit kiinni. Ei vittu taikin. Taas se eka pätkä toiseen suuntaan, eiks okki? Kumpa Suomesta on sitten samanlainen ralli? Jos tää on vittu ainoa 8 pätkän ralli tässä koko helvetin pelissä, niin mä annan tällä miinuspisteet tällä pelillä. Ei nyt jumalauta. Right 3 into left 4 and left 6. Right 4 70. Right 4 and left 3 plus into hairpin right 40. Right 6 and left 6. Left 3 plus. Right 4 plus 50. Left 4 and right 5. Right 4 minus 50. Mistä vitus ne repeat on 6 sekuntia? Niin se yksi vitun pyörähdys. Ah! Oh. Right 3 minus and left 3 long tightens 90. Right 5 long and left 5 50. Left 5 80. Right 2 minus and left 5. Right 3 and left 3 plus. No muuten olisi jo
niinku lyönyt tän... Niinku olisi jo lopettanut tän rallin. Ja jatkanut seuraavaan kategoriaan, eli B-ryhmäläisiin. Mutta mä oon jo vittu puoles välissä, joten en ehkä rupee. Ajetaan nyt tää loppuu kuten miehet. Tai vähemmän kuten miehet, mutta on aivan sama vittu. Siinä on hienot maisemat tässä on silleen. Että hienolta tää näyttää, mutta kun mä en kerkee! Muistuttakaa, että en enää Evo-autoissa ota tätä Imperiaa ainakaan yksin pelipuolella. Se voi olla, että multiplayerissa tää toimii. Tietenkään tää auto ei välttämättä toimi silloin, jos sun vastustaja on ihan vitun hyvä ajaja. Ja se ajaa jollain DS3. Mut just silleen niinku perus online peleissä tällä voi silleen pärjätä ihan hyvin. Näköjään yksin pelissä ei vittu ole mitään mahdollisuuksia. Right 4 plus and left 2 40 right 3 and left 6 right 4 long and right 5 long tightens left 3 plus and left 5 and right 4 minus left 4 plus and right 5 left 4 minus and right 4 right 4 plus long tightens. Okei, tota vauhtia pitää siis ajaa. Et pysyy perässä. Okei. Älkää sanoko yhtään mitään. Aa, vittu, jarrutaan nyt, come on! Vittu. Tänne tähän rusinaa tää Subaru kohta. Left 3 and right 6 and left 5 and right 5 left 3 and left 6 right 5 and left 6 right 5 and left 5 and right 5 left 4 and right 5 long and hairpin left. Ah! Left 6 and right 4, 90. Left 6 very long into hairpin right. Right 5. Left 3 plus into right 3 and left 4. Right 5 plus into left 6 and left 3. Right 3 plus. Right 4 and left 6. Right 5 and left 5 plus into hairpin left into right 3 plus. Left 4 and right 4 and left 4 50. Left 6 long and hairpin right into left 5 70. Right 5, finish.
Mun silmät palaa. Ja silti 10 sekuntia jäljessä. Please on me. No nyt Ferrari, tää tullaan. Mä haluun 8 joukkoon. Se on niinku kaikissa peleissä ollut se 8 joukko. Please 8 joukko. Ei. Yö. No sinänsä jos... Mä en yhtään muista, onko tässä pelissä tehty silleen, että nyt ne menee ne AI:t hitaammin. Tässä ne AI:t nyt menee hitaammin. Mä pystyn... No 5.1 kilometriä. Oh, ja tää pätkä. Mä muistan tää ulkoa vaikka silloinkin. En kylläkään, mutta... Jos ne AI:t on nyt hitaampi... Mä voin pistää menemään. Koska kyllä mä itse ainakin on pimeällä hitaampi sen takia, koska noi valot ei näytä oikein hirveän tehokkaasti. Jos mä menetin sen saatanan yli 10 sekunnin johdon siinä saatanan pyörähdyksessä, niin vittu jumaa, vittu, joo, just näin. 2 sekuntia lähti siitäkin, mutta... Yes, 8. paikka nyt. Ah, mä lähestyn. Jumalauta, et tuntui hyvältä. Pääs oikein raivolla pistämään. Ah!
Ja mulla ei ole edes täysin tehokasta auto. Tää on niinku täysis voimis. 3, 2, 1, go! Right 5 and hairpin left 40. Left 5 tightens and right 4 minus. Sä oot nyt otetaan turbiin niin 10-0, että... Right 6 and right 2 plus. Left 6 tightens and left 4 tightens. Right 3 plus and right 5 plus. Left 2 and right 3 long. Left 6 and left 3 opens at 50. Right 5 tightens 2 into left 3 over bump opens. Right 5 opens at 60. Left 5 over bump and right 4 minus. Left 2 plus and left 5 over crest. Left 4 and right 4 at 70. Left 3 minus long at 50. Right 4 minus. Please, mene. Mene pikku Subaru. Näytä niille. Left 5 and right 6 long. And left 5 tightens 3 long. Right 2 opens 4 very long. And right 5 very long. Right 4 long. Left 4 long tightens into right 3 plus. Left 4 and crest into right 6 long and tighten. 3 sekuntia pelkästään ajamalla. Right jump at 60. Caution bump at the left 5 long tightens over crest. Right 4 over bump at 40. Jump and left 4 at 70. Right 4 long over crest into hairpin left. Left 3 plus into right 3. Mikä se kakkosvaihe sisään, niin left päästään eteenpäin. Crest 60. Right 5 tightens. Right 5 over crest into left 3 long. Right 3 minus and left 3. Pois sieltä! Pois sieltä! Kun nää autot jää jumiin ihan ihmeellisesti noihin. Nyt toi IRL auto jäis tohon. Jumalauta. IRL kyllä vedettäis puskurit paskaks ja... auto... itseasiassa tää auto ei edes olisi enää olemassa. Tää ois ihan tuusan paskana jossa. Right 4 minus 40. Tätä on tietä. Left 5 minus 40. Kuka helvetti on suunnitellut asfaltin tällaisella alueella? Right 4 long. Right 5 and left 3 plus. Right 2 long 50. Right 5. Caution, left 3 over bump and right 4. Joo, juoskaa saatana mutkii jo. Right 4 long and right 4 over bump into left 3 plus. Right 3 plus and left 3 plus into right 4 over crest. Left 5 into right 6. Sinänsä kerrankin peli, joka on saatana vaikea. Plussaa siitä. Right 3 long. Left 3 and right 6 long. Täytyy vaan alkaa grindaa näitä Italian pätkiä. Right 6 40. Right 6 and left 4 40. Right 4 tightens. Sinänsä tässä pelissä tekee vaikea sen, että fysiikat ja sitten tota...
Tuo kartalukin on ihan perseestä. Siis silleen. Niinku fysiikat on silleen perseestä, että se tekee välillä ihan ihmeellisyyksiä. Kuten tossa, niin mun ei olisi ikinä pitänyt mennä sen aidan päälle. Vaikkakin siinä on se pieni reuna, siinä oli sellainen kivireuna, niin se auto ei todellakaan nouse niin korkealle siitä. Se rysähtää suoraan sitä päin. Siinä kyllä tätä autoa ei olisi enää siinä vaiheessa. Tätä matka olisi jo jäänyt siihen. Tämä matka olisi... Mitä tää fysiikka on? Oja fysiikat on niinku... Sinänsä fysiikat on kyllä aika saatana vaikea tehdä, mutta... Se oli oma virhe, mutta tätä puskafysiikkaa en ymmärrä. Right 6 over crest 120. Kaasua. Right 4 and left 5 into right 6 plus. Mutta kun mä jää pelkästään sen takia, koska mun auto on rikki. Left 5 tightens into right 4 into left 5 60. Left 6 into right 4 and left 5. Left 5 into right 4 opens 50. Left 4 plus 40. Right 6 plus 60, left 6 plus and left 3, 40. Tää on suoraan Google Earthistä toi mäki. Mikä vitun takia ne on jättänyt sen tollaseks? Left 5, finish. Kun tässä pelistä ei yhtään tiedä, onko se vasen vitonen vai onko se vasen nelonen? Kun joku saatanan persreika on tehnyt näin nuotit näin. Vielä yksi, tää helvetti on pois. Vaikkakin tää peli ei hyväksy tätä läpipeluksi. Tää on paska. Right 6 into left 2 opens 5 long. Right 4 minus. Mut sillä ei mitään väliä, vaikka peli ei hyväksy sitä läpipeluksi. Mä hyväksyn sen, että mä oon vetänyt edes kerran nää läpi jotenkin. Taas se sammu. Taas se vittu sammu. Älä sammu! And right 4 plus and left 2 minus. Right 4 and left 5 plus. Oh, noin kukkasit. Right 6 into left 6 and right 5 minus 50. Left 6 long. Bump into left 5 and right 3 opens. Right 5 into left 5. Right 4 50. Left 6 long, tightens 3 into right 4 tightens. Left 3 into right 4 and left 3 plus 70. Right 4 minus long, 150. Left 5 plus into right 5 minus. Left 4 very long, tightens and right 6, 110. Se kyllä mä hävisin noit kisoja silloin viimeksikin right niinku. Silloin kun mä aloitin tän koko pelin pelaamisen. Silloinkin mä hävisin kisoja.
Ja sitten kun mä ajoin uudestaan ne pätkät. Kun mä jouduin ne ajaa uudestaan sen takia, koska se reputation paska meni uusiksi. Niin, silloin mä tykitin menemään niitä ihan 10-0. Et suomeksi tää vaan tarvii kilometriä. Ja ehkä tää parempi auto, mutta ei impressi. Left 4 plus into right 6, 100. Left 3 minus long, 70. Left 4 and right 4 plus, 50. Right 4 plus and left 6. Right 5 minus, 170. Left 6 and right 5 plus into left 4, 50. Left 6, 50. Left 5 minus and right 4 long opens. Left 3 plus 90. Right 5 tightens and left 6 plus 60. Left 6 plus and right 6 plus 100. Nyt ne jää, kun pääsee oikeesti antaa kaasua tälle laitteelle. Tai etteikö tulee mutka, niin sit tavattuu vittuun. No joo, en edes halua tietää. Sit tavattuu just noin. Vihdoin. Mut mä haluun olla 8. Ainakin 8. Ei. Vittu sekunnista. Ei, toi ei edes sekuntia. Toi vittu 4. 0.4. Eli se vittu viimeinen kaato. Tää peli koettelee mun hermoja hieman, mutta mä tykkään siitä. Siinä oli viimeinen toi. Vihdoin!